Robin elokuva on huono. Siis älyttömän huono. En suosittele ostamaan. Tämä on tiedotus. Robin elokuva on huonoimmista huonoin. Maailman huonoin elokuva. Kuka voisi tommoista katsoa? Joku 13-vuotias lapsi vetää päkkäriin. Onpa ihmeellistä. Vittu, mäkin vedän kaksoispäkkärin tuosta vaan. Niin, ihmeellistä kun onhan se ihmeellistä, jos tämä Robin vettää päkkärin. Niin, ja kukaan ei hurraa mua, jos mä vedän kaksoispäkkärin. Kuka voi katsoa? Kuka voi kuunnella Robinia tai katsoa sitä? Kattokaa sillä. Katso, tässä kannessa näkyy se koko elokuva. Katsokaa, se on siksi tämmöinen, että siinä näkyy, katso, tommosia neliöitä ja koko elokuva näkyy kannessa. Miksi siitä pitää maksaa 15 €? Mä ostin Jyväskylästä tämän, kun se maksaa 15 €. Miksen pitää maksaa niin paljon? No joo, justiin. Ja nytten mä vaikka pudotan 3 kilon painon sen päälle. Katsokaa. Vaikka näin. Täällä on levykin tallella. Tää niin. Odottakaa. Nonni. Täällä on levykin tallella. Ja laitetaanpas tämä kiinni. Näittekö? Katsokaa, menihän se rikki. Nonni, terve.